Vuosina 2018-2019 Humakissa on kehitetty etsivää nuorisotyötä tekevien e-mentorointia sekä etsiville että esimiehille. Aluksi tutustuttiin ohjelmistoihin, joista toiminnan toteuttamiseen valittiin Zoom sen maksuttomuuden ja helppokäyttöisyyden vuoksi. Vuoden aikana koulutettiin 3 mentoriryhmää, joihin osallistui 14 mentoria. Perustettiin 7 mentorointiryhmää, jotka kokoontuivat kuukausittain, ja toteutettiin 2 esimiesten vertaistapaamisprosessia. Tuloksena syntyi 3 erilaista mentorointituotetta. Mentoriksi perehdytys on tarkoitettu kokeneille etsiville, jotka haluavat jakaa ja myös kehittää osaamistaan mentorina toimimalla. Perehdytyksessä käsitellään muun muassa mentoroinnin periaatteita ja harjoitellaan verkkoympäristössä toimimista. Mentorointiryhmät on tarkoitettu yksin tai pienissä työyhteisöissä työskenteleville ja tuoreille etsiville. Ne kokoontuvat verkkovälitteisesti. Toiminnassa on mukana yleensä 2 mentoria ja 2-6 aktoria. Osallistujat tapaavat yhdessä sovitun aikataulun mukaisesti. Esimiesten vertaisryhmissä jaetaan kokemuksia etsivien esimiehenä toimimisesta. Teemat sovitaan yhdessä etukäteen. Sovitusta teemasta on pieni alustus, jonka jälkeen on keskustelun vuoro. Parasta mentoroinnissa on ollut saada auttaa toisia ja samalla saada itse oivalluksia työhön. Yhteenkuuluvuuden tunne. Oma ammattitaito ja ylpeys on lisääntynyt. Alalla kuin alalla tarvitaan vertaistukea. Huolimatta siitä, missä päin Suomea asut, työ yhdistää. Samalla tavalla on tarvetta työn jakamiseen ja toisten kuuntelemiseen. Verkossa välimatka ei ole este tapaamiselle. E-mentorointia toteuttaa humanistinen ammattikorkeakoulu. Etsivien mentorointi on osa etsivän nuorisotyön osaamiskeskuksen toimintaa.